Kaduilla on mahdollisuus kuunnella myös aitoa chanson-musiikkia. Yhden vaihtoehdon kotimaiselle pelimanneelle tarjoaa ranskalaisduo, joka on vieraanvaraisesti ottanut itselleen suomalaisen nimen Asfalttikukka. Musiikki on kuitenkin sitä alkuperäistä eli chansonia. Nyt ei olla Pariisin boulevardeilla, vaikka siltä äkkinäisesti ehkä saattaisi kuulostaakin. Kuluvan kesän aikana ohikulkevia turkulaisia on torin ympäristössä viihdyttänyt tämä aito ranskalainen duo, Iris ja Lorraine, tulahduksella chansonia. Mutta mikä sai heidät hakeutumaan tänne kylmään Pohjolaan? I have been in Finland last year and I really fell in love with that humpa and vibe. Kävin Suomessa jo viime vuonna ja sen myötä rakastuin niin maahan kuin sen musiikkiinkin. Tänä vuonna tulin takaisin ja päätimme ryhtyä soittamaan kadulla sekä suomalaista että ranskalaista musiikkia. Entä miten ranskalainen katusoittokulttuuri eroaa suomalaisesta? Yes, sure, that is a little different. Totta kai Suomessa kulttuuri on hieman erilaisempaa. Ihmiset seisovat kauempana. Tuntuu siltä, kuin he haluaisivat tulla lähemmäksi kuuntelemaan ja juttelemaan, mutta he ovat varautuneempia. Sen kuitenkin näkee, että he pitävät musiikistamme. Iris ja Lorraine aikovat soittaa Turun kaduilla niin kauan kuin säät suinkin sallivat, mutta sen jälkeenkin chanson ei katoa kaupungista, sillä heidän aikomuksenaan on jatkaa musisointia Hansa-korttelissa. Uusi matalapaineen alue lähestyy Turkua. Huomiseksi on odotettavissa heikkoa tuulta, verrattain pilvistä sekä sadetta. Lämpötila huomenna päivällä on 13 asteen tietämissä. Tällainen oli Turku TV:n keskiviikon uutispäivä. Näistä ja muista aiheista voitte lukea lisää Turun Sanomista. Meidän puolestamme näkemiin.